Morjesta, tervetuloa Lämpötubeen ja tällä kertaa ollaan purkamassa öljysäiliötä täällä Muuratsalossa ja tuossa on maassa semmonen 3000 litra säiliö, mikä tuossa kaivurilla nostetaan pois ja meillä on nyt ajatus tehdä se sillä tavalla, että siihen laitetaan soraa tilalle ja tehdään semmonen kivipesä ja siihen kivipesään johdatetaan sitten ilmavesilämpöpumpun sulamisvedet, eli siellähän ulkoyksiköltä tulee sulamisvettä, niin se johdatetaan sinne ja ei tarvi sitten jättää siihen maahan sitä vettä kertymään eikä jäätä talvella. Ja näitähän on oikeastaan 4 erilaista tapaa tehdä toi sulatus. Ilmavesilämpöpumpin sulatusveden johtaminen pois, niin kaikkein yleisin on se, että tehdään seinään reikä ja viiään sisälle sitten muiden putkien kanssa, niin viiään sinne sisälle viemäri. Yleensä pannuhuoneessa on viemäri, niin lattiaviemäri tai muu viemäri, niin viedään sinne se sulatusvesi. Sitten toinen tapa on ehkä jos mietitään, että yleisimmät tavat, niin toinen tapa on se, että uudiskohteessa monesti viedään suoraan se siitä ulkoyksikön alta sinne hulevesiviemäri, eli viedään suoraan se siitä maa alle ja sulatuskaapeli mukaan, että se vesi pysyy, ei jäädy siinä matkalla. Eli viedään sinne hulevesiverkkoon se kondenssivesi. Sitten kolmas tapa, miten sen voi tehdä, niin sekin on aika yleinen, että jos se maa viettääpi sopivasti sieltä ulkoseinustalta sinne ulospäin talosta, poispäin talosta, niin silloin voi jättää se vesi pienemmissä ilmavesilämpöpumpuissa myös ihan sille, että se valuu siihen maahan ja siitä vähitellen sitten kauemmaksi talosta. Se on myös yksi tapa. Ja sitten on tämä neljäs tapa, mitä nytten tehdään, mikä on ehkä näistä kaikkein harvinaisia ja tietenkin iso töisiä ja hintaakin on sitten huomattavasti enempi mitä näillä edellisillä tavoilla. Eli neljäs tapa on sitten tehdä tämmöinen kivipesä, mihin viedään se sulatusvesi sieltä ulkoyksiköllä. Eli sinnekin johdetaan sitten viian sinne, yleensä viian salaojaputki ja sitten sen sisälle tuuaan tommonen 3-2 tai 50 viemäriputki ja sen sisällä on sulatuskaapeli, mikä pitää sulana sen siihen routarajan alapuolelle. Ja sinne johdetaan kivipesään se vesi. Niin siinä 4 tapaa tehdä tuo sulatusveden poisvienti.